Ja tervetuloa kaikille uuden videon pariin, Storytime 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F1-24 Driver Career Mode. Tänään meillä luvassa Portugalin Grand Prix, joten tullaan saamaan varmasti mielenkiintoinen kilpailu, koska tänään Portugalissa on myös vesisadetta luvattu, näin tälleen heti spoilerina tähän alkuun, mutta ennen sitä käydään katsomaan meidän Rating Rival-homma, eli Gasly vastaan meillä on kamppailu, kumpi pääsee ikinä ekana 92 ratingille, tulee tämän voittamaan ja saa isoja fokusrewardeja, kuten tuolla alla lukee. Mä oon 91, Gasly 88, eli tämän kauden loppuun, jos me päästäis 92, niin olisi erittäin hyvä. Sitten me ollaan saatu uusi rivalvi, Frederik Westia vastaan. Kumpi saa eka 15 pistettä nyt niinku vissiin täyteen, niin tulee voittamaan tämän, joten aika mielenkiintoinen homma. Nyt en ihan ymmärrä, mitä tää on, mutta rating rewardeja tulee, ja mikä iso juttu, Drivers Market huhuja. Näyttää siltä, että siellä on ongelmia Ferrarin sisällä. Näyttää, että Leclerc on vaikeassa paikassa tällä hetkellä. On mahdollista, että Leclerc on lähtemässä Ferrilta pois. Ja tää tulee muuttamaan ensi kauden driver movesia aika isostikin, koska Leclerc on Ferrarin ykköskuljettaja tällä hetkellä. On kuljettaja, joka taistelee mestaruudesta Norrisia vastaan. Niin miettikää nyt, Leclercillä ja Ferrarilla on siellä ilmeisesti jonkinlaisia riitoja tallin sisällä. Onko ne sitten just sopimusneuvotteluista vai mistä, en tiedä, mutta toi tekee tästä loppukaudesta vielä mielenkiintoisemman, kun 3 kilpailua on jäljellä ja pisteitäkin ei enää kauhean paljon ole tarjolla, niin tää on tosi mielenkiintoinen, mutta Portugali Q1, nähdään suorat kakkosektorin jälkeen Magnusseni vastaan 70 edellä, eli todella hyvä aloitus tälle aika jo kierrokselle, ja siitä sitten tosiaan 15 tasan on meidän ensimmäinen kierros, ja se sitten tulee riittämään yllätys sijalle numero 4, eli jatkopaikka Q2, se nyt on ihan helppo ja varma juttu, ja kuten nähdään tässä suoraan, 50 Leclerc ajasta noin 3,50 Norris ajasta, joten aika tommonen perushomma tässä vaiheessa, ja tippuisi siellä sitten on Stroll, Magnussen, Joe Hulkenberg ja Theo Purser Williamsillaan. Kaikki autot alle 2 sekunnin sisällä, se on hieno nähdä. Nyt päästään Q2, meillä on vertailussa Esteban Ocon 21.6 on hänen ensimmäinen sektori. Tää ensimmäinen sektori tällä radalla muutenkin, niin no, varsinkin tää ylämäkimutka tässä, mikä nyt onkaan, niin tää pitää saada onnistumaan aika hyvin, kuten nähdään, niin mulla lähtee auto pikkusen irti, jonka takia mennään vähän ratarajojen ulkopuolelle, mutta ollaan silti 40 Ocon ja edellä. Toki nyt meille tuli vertailu sitten Peresin aika, Ocon tulee nyt sitten taas takas sinne, eli 51 tasan on Oconin kakkosektori. Nyt mentiin liian nopeasti tää transition tästä, että en nyt yhtään nähnyt, paljonko se ero on, mutta jälleen kerran neljäs sija meille tästä, ja nyt sitten katsomaan taas nämä tippujat, ketä täältä on, ja kuten tuolla taas voin sanoa suoraan, Hamilton taas tippuu Q2:ssa. Mä en tiedä, onko tässä jotain silleen, että onko Hamiltonilta, niinku, alkaako hänen statsit niinku, lähteä laskemaan päin koko ajan nytten, koska niinku, hänellä kuitenkin on auto, millä pitäisi olla top 10, mutta ei vaan niinku, enää suorita niin hyvin kuin mitä vielä pari kautta sitten. Et onko tässä oikeasti sitä, että näyttääkö tämä siitä, että onko Hamilton lopettamassa tässä lähipäivinä uraansa niinku tässä karerissa vai mikä on, mutta Q3, meidän kokonainen kierros tosiaan Portugalin Portimaon radalla, tämä ratkaisee lähtöjärjestyksen tähän kilpailuun, eli nyt tarvitaan vaan hyvä startti, ainakin ensimmäinen sektori näyttää purppuraa, kierroksen alku on todella hyvä, ei paljon virheitä tapahtunut, vaikka tässäkin nähdään, että vähän lähtee taas auto irti, mutta sen enempää ei onneksi pahempia asioita tapahdu. Sitten taas tänne ylämäkeen, tässä pitää olla tosi varovainen, koska tässä yleensä voi auto spinnata hyvin helposti, ja kuten nähdään, niin vähän varovaisesti meenkin sen, en mene niin aikaisin kaasulle, mitä ehkä voisin, mutta nyt sitten päästään näkemään ihan just tää kakkossektori, Peres siellä vertailussa 50.5, meidän kierros on tai 49.7 lähinnä, 80 Peresiä parempi, joten aika hyvä ja aika nopea kierros meillä on tulossa. Riittääkö tää kuitenkin vähän paremmalle sijoitukselle kuin nelonen, niin se ainakin olisi tosi hyvä juttu, koska toi nelonen se alkaa jo vähän kyllästyttämään, että koko ajan on P4 meille, mutta viimeinen mutka, kausi pohjassa, ERS päällä, sitten päästään vielä aluksemman nopeasti DRS, ja meidän viimeinen kierros tänään tulee olemaan 14 pistettä tasan, joten aika hyvä kierros tähän loppuun, ja se riittää kolmanneksi, joten ei sentään ollut se P4, mistä puhuttiin, ja mennään katsoa lähtöjärjestys Portugalin GP:hen. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole. And the flying fin completes the front row. As we continue through the rest of the grid today, we have Vesti, Oscar Piastri, Verstappen, Perez, Russell, Gasly, Sainz, Hamilton, Ocon, Norris, Tsunoda, Behrmann, Albon, Stroll, Magnussen, Joe, Theo Pourchaire, and Nico Hülkenberg rounds off the grid.
It's almost time for the lights to go out. So let's head down to the track where preparations are underway. Lähtöjärjestys mun ihmetyttää suuresti se, että mitä nyt yhtäkkiä Hamiltonilla on käynyt, että hän on niin kuin lähtee, tiedättekö, tosi paljon täältä niin kuin top 10, no nyt on top 10, koska Norris, ei vitsi, mun Norris on muuten oikeasti tullut lähteä, oi, toi muuten tulee olemaan mestaruustaistelulle iso juttu. Mä oon ainut, joka starttaa tähän kilpailuun mediumilla. Syynä on lähinnä se, että koska me nähdään suoraan, että vettä on luvattu. Alun perin mullakin oli soft medium, mutta kyllä mä uskoisin, että noilla mediumilla pystyisi ajamaan niin pitkään, kunnes toi vesisade alkaa, niin sit saadaan suoraan menty intereille. Tai jos ei sitten mennäkään vesikelirenkaalle, niin saa ainakin loppuun softit, jotka sitten on totta kai paljon paremmat kuin mitä mediumit. Niin tämmönen on meidän strategia tähän kilpailuun. Mennään katsomaan, kuinka käy, kun vielä on 3 kilpailua jäljellä tätä kautta. Nyt tarvittaa sitten hyvä lähtö. Nyt jos joskus. Tää nimittäin... Tää auttaa Norrista vaan, jos me saadaan hyvä lähtö, mutta kuten nähdään, niin wheelspinningi tapahtuu ihan liikaa ja ei mitään mahdollisuuksia. Pääsee vitsi Vestia ja Piastria ohi, Red Bullikin siinä vierellä on, mutta Perez pystytään pitämään takana, mutta ei todellakaan sitä, mitä haluttiin. Ei todellakaan sitä, mitä haluttiin tähän. Totta kai joo, meillä on mediumit, pelataan pidemmän kauan kautta. Niin pitää toivoa, että nyt sen takia sitten pystyttään mahdollisesti nousemaan noita sijoituksia tai strategia, jos tänään olisi meidän kohdalle, niin se olisi hyvä, mutta mä oon nimittäin ainut, joka lähtee mediumilla, niin sehän tässä tekee sen erikoisemman homman, mutta Leclerc vetää heti pientä eroa jo vestin, niin toi ei ole hyvä myöskään. Ainut toivo on saada se vessare tänään niin, että softin kuljet on kerennyt varikolle jo mennä, mä en ole vielä kerennyt, niin se olisi hyvä. Melkein päästi haastaa Piastrin ulkopuolelta, mutta ihan ei meidän niin kuin tila ja vauhti riittänyt siihen tapaukseen, mutta mitenkään Norriksella on tämä kilpailu lähtenyt käyntiin, voitaisiin ihan just kysyä, että kuitenkin mitä P12han se lähti tähän kilpailuun, niin olisiko tullut jotain? Olisiko saanut jotain aikaa heti tähän alkuun? Ei ole Norris startissa noussut. Tuo on paha. Tuo on todella paha. Olisiko nyt aika nousta Piastri eteen? Kyllä meillä DRS ja ERS kun on, niin päästään lähelle Piastri vastaan, lähdetään ulkopuolelle. Piastri varmaan ottaa, no ei se kyllä pysty ottaa puolustusvälineen. Me päästään tähän Apexiin ehkä, no okei, vähän pitkäksi menee toi mutka, mutta se nyt ei haittaa. Siitä sitten vähän turhempi track limitti näköjään. Ei ihan hyvä, mutta pystytäänkö me tekemään heti Piastri eroa vai pystytäänkö Piastri heti haastamaan meitä? Kyllä toi vähän näyttää siltä, että emme kyllä karkuun ainakaan heti olla pääsemässä, hän ei kuitenkaan lähde tähän ätäkkään meitä vastaan, niin se nyt on sitten ihan hyvä juttu kuitenkin. Keltainen lippu, se on meidän... Hei, se on muuten... Oh, se on Frederik Vesti. Iso kolaus Ferrarille kisassa, missä ei siellä olisi mahdollisuus ottaa McLarenia vastaan isot pisteet. Mutta Ferrari on ulkona kilpailusta. Leclerc johtaa kilpailua 7 pisteellä. Tämä voi kaataa Ferrarin mahdollisuudet tallimestaruuteen, mutta Leclerkin niin kuin tilanne tuohon kuljettajan mestaruuteen näyttää todella lupaavalta. Me ollaan nyt saatu yli sekunnin eroa myös Piastriin, mikä on tosi tärkeää, että nyt ei hän saa meistä DRS, joten nyt vaan tärkeää yrittää pitää se myös siinä, että ei se pääse haastamaan meitä, mutta oho, toi on kyllä Vestiltä ikävä homma. Norris nousee yhden sijoituksen ainakin toista, niin se jos jotain positiivista on, mutta meidän pitäisi pystyä haastamaan Leclerkia tänään. Se on niin kuin ainut toive tässä kilpailussa. Ei tässä niin kuin muuta oikein mahdollisuutta ole. 10-15 minuuttia, niin vesisade pitäisi iskeä tänne radalle. Se on just sitä, mitä me haluttaa. Meidän renkaat on kuitenkin, mitä ne on? 16-15% kuluneet, eli siinä vaiheessa, kun vesisade tulee, niin näissä on ehkä just päälle 30% renkaissa. Niin tämähän on meille oikeasti ihan hyväkin tilanne, että nämä mediumit oikeasti, näillä pystyy ajaa aika hyvin. Näillähän siis periaatteessa pystyisi ajaa vaikka kilpailun loppuun asti, nyt kun laskee noi hommat. Että vitsi, kilpailun lopussa noissa joku 50% kulumaan, mutta mandatory pitstop, se on se homma juttu tässä. Mutta toivottavasti mennään tänään Interille, koska tässä ei välttämättä enää pitkään mene, että Leclerc ja muut softin kuljettajat tulee varikolle, niin me päästään sitten ajamaan kilpailun kärjessä, ja joka on niin kuin hyvä juttu meidän tallille toki. No niin, nyt on Leclerc sitten varikolle. Nyt sitten kiinnostaa nähdä, että miten iso se meidän välinen ero tulee olemaan, kunhan hän ulos tulee ja milloin se vesisade sitten alkaa. Kyllä se ero kuitenkin, kyllä se pakko olla yli 10 sekuntia, no ei 10, mutta 10 sekuntia ainakin. Nyt muuten oikeasti kiinnostaa nähdä, paljon se on se, koska
se antaa meille hyvän tämmöisen breathing roomin ja paljonko se on? Se on joku 13 sekuntia, se on aika hyvä. Vitsi, siellä on vitsi Berman, Purser ja Chokit top vitosessa. Harmi vaan, että he ei ole vielä varikolla käynyt. Vesisade, se on muutaman kierroksen päässä, joten just sitä, mitä me halutaan kuullakin. Leclerc kyllä jo ottaa meitä kiinni, mutta kyllä mä jotenkin pystyn uskomaan siihen, että nyt kun vaan säästellään ERS:ää, niin kyllä mä ehkä pystyisin pitämään hänet takanaan, ainakin toivottavasti. Eli kilpailun, no se totta kai riippuu, miten nopeasti vesisade tulee ja että kuinka kovaa, koska jos me mennään Interelle, niin sitten meillä on oikeasti kilpailun voittoon mahdollisuuskin, mutta jos ei mennä Interelle, niin sitten me kyllä tullaan tippumaan ja toki taistellaan varmaan kakkos-kolmos sijoituksesta ja tällä hetkellä itse asiassa Norris on siellä neljäntenä ja ihan muuten Verstappenissa kiinni, joten toihan tarkoittaa muuten sitä, että toi Norris voi olla tänään jopa kolmonen. Aika hyvän nousun tehnyt noitten varikkostoppien ansiosta. Leclerc on ottanut meikäläisen kiinni, hän pääsee käyttämään DRS:ää. Hän lähtee ulkopuolelle haastamaan meitä. Me kuitenkin saadaan niin hyvä tuo puolustettu tää linja, että pystytään pitämään vielä Leclerkin takana. Tässä niinku hyvä on se, että miettikää niinku näiden stoppien jälkeen, mitä Leclerc kerkesi ottaa meitä niinku 14 sekuntia kiinni, vai 13, paljon se nyt ikinä olikaan, niin samassa ajassa taas niinku Verstappen otti meitä 5 sekuntia vaan kiinni. Et niinku näkee kyllä edelleen se, että miten niinku hyvä auto tää Ferrari ja McLaren on niinku muita vastaan. Ihan niinku ylivoimassa. Mut nyt meidän pitää tehdä kyllä tärkeää tehtävää, yrittää pitää tosiaan Leclerc meidän takana, mutta sanotaanko, että pääsuoralle tarvittaisi vähän enemmän tuota ERS, että tämmönen voisi toteutua vielä kuitenkin, kun on 11 kierrosta matkaa maaliin, niin nyt niinku oikeasti taistellaan Leclerckiä vastaan isosti, mutta kyllä me veikkaamme, että tällä kierroksella vaan, tai tällä suoralla jo oikeastaan varmaan meneekin meidän ohje, että DRS, ERS-apu Leclerckillä tällä hetkellä, niin kattokaa nyt tää, ei mulla mitään mahdollisuutta häntä vastaan. Eikä siinä pitkään mennyt, että Leclerc sai meihin yli sekunnin eron, ei, ja nopeimman kierroksenkin 15.666. Leclercillä on hyvä vauhti, ja tää vesisade, se ei tullut niin nopeasti, mitä me oltais kyllä toivottu. Se olisi pitänyt tulla ennen kuin Leclerc ohittaa meidät, mutta nyt jos se tulee, niin sit me ollaan taas P2-sena, mitä todennäköisesti kilpailussa, mutta ei mahan mitään. Onneksi Norris nyt tossa meidän takana on, niin hänenkin niinku ero Leclerkin pisteessä tulee olemaan se ehkä 10 pisteen menetys, joten ei ole niin, niin vaarallinen, että jos ei olisi, se olisi voinut pahimmillaan olla se 25 pistettäkin, mutta onneksi Norrisilla nyt on ollut tänään ihan hyvää nousua koko kilpailu. Vasta tämän kierroksen alussa tämä vesisade alkoi, ja tosi nopeasti DRS lähti pois käytöstä, ja Leclerkin muun muassa on varikolla, joten kyllä, mekin mennään sitten hakemaan jo Interit tässä vaiheessa kilpailu, yrittävä saada täydellinen tämä sisääntulo, sitten nopeasti pistetään meille oikeat renkat, kyllä. Ja loppukilpailu tullaankin ajamaan, mitä toivottavasti Inter. Me vähän hidastetaan Leclerkia tossa. Ja toivottavasti hänellä vaikka stopissakin olisi vähän ongelmia. Niitä ei kuitenkaan ole, vaan sen sijaan meillä on ongelmia stopin kanssa. No se siitä pienestä mahdollista vielä kilpailun voitosta. Nyt pitää ehkä toivoa, että meillä vaan vauhti muuten olisi Leclerkia vastaan hyvä. Se on ainut toive tänään. Oh, turva-auto! Oi, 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 oi! Mitä? Mistä tää tuli? En tiedä, mutta tää on iso juttu tämän kilpailun kannalta. Me saadaan vielä Leclerc, kuulkaa, kiinni. Huhhuh. Ei tää niinku, eihän tää turva-auto, tää niinku tulee varmaan jo tällä kierroksella takas sisään. Okei, kaksi kierrosta ajaa niinku tämän lisäksi yksi, mutta en ois uskonut vielä, että tähän loppuun mitään turva-autoa saadaan. En toki yhtä tiedä, mistä tää tuli, kukaan ei keskeyttänyt nimittäin, niin se on tässä nyt se mun suurin kysymys, mutta nyt meidän pitää sitten lähdössä olla aggressiivisia. Me halutaan ohittaa Leclerckin. Koko pakka ei oo saanut jonoa kiinni, mutta turva-auto silti sisään, kaksi kierrosta kilpailua jäljellä. Nyt meidän pitää haastaa Leclerckiä heti sitten. Me toivottaa, että Leclerc ottaa vaan järkevästi tää uusinta startin. Tässä me ollaan valmiina painamaan kaasua pohjaan heti, kun vaan Leclerc lähtee liikkeelle. Me ollaan todella lähellä häntä. Me halutaan ottaa se ohitus, me halutaan ottaa McLaren se tilanne, kuten nähdään. Heti ERS:ää ruvetaan käyttämään, ei saa vielä lähteä ohittamaan, vaan nytten. Hyvä ulostulo siitä, ERS:ää poltetta niin paljon kuin mahdollista.
ollaan siinä Leclerkin rinnalla, Leclerkin vauhtia löytyy, me ollaan siinä ulkopuolella, vähän pusketaan pitkäksi, ja nytkö nousee sitten myös Lando Norris eteen? Nouseeko? Voiko tässä käydä niin? Voiko tässä käydä oikeasti niin, että Norris vielä nousee eteen? Ei, Leclerc kyllä pysyy siinä edessä, joten nyt meidän pitää vaan hoitaa tämä kilpailu sitten loppuun asti. Nyt meidän pitää hoitaa tämä kilpailu, koska nyt jos Leclerc ottaa voiton, niin sitten se saa Norrista vastaan isot pisteerot. Niin nyt on vaan tärkeä meidän pysyä tässä edessä. Niin kuin meidän tehtävässä ei ole mitään muuta. Viimeinen kierros Portugalin Grand Prixsta, se lähtee nyt käyntiin. Toi turva-auto, se muutti tämän lopputuloksen ihan kokonaan. Siis ihan oikeesti, en vieläkään ihan tiedä, mistä se tuli. Mutta odotan kyllä innolla, että pääsen näkemään replayt, että mistä ihmeestä toi on tullut, koska se kuka sen ikinä aiheutti, niin iso kiitos hänelle. Hän antoi McLarenille taas mahdollisuuden ottaa tästä voiton ja en tiedä, voiko tässä ihan kohta lähestyä se, että voiko McLaren jo varmistaa vitsi tallimestaruuden. En tiedä, en usko tänään vielä Portugalissa, mutta ehkä Las Vegasissa se voi tapahtua. Las Vegasissa ainakin mikä varmaan, niin Norris voi vissiin varmistaa ensimmäistä kertaa jo kuljettajamestaruuden, joten se olisi ainakin iso juttu, mutta kyllä tämä näyttää siitä, että me tullaan ottamaan tämän kilpailun voittoja. Tämä on kyllä hyvä. Me loppukauteen taas otettu näitä voittoja jonkin verran, kun taas keskikausi ja alkukausi on ollut todella vaikeita meiltä. Mutta hyvä, se on ruveta aloittamaan näiden voittojen kerääminen myös loppukauteen. Just siinä kriittisemmässä tilanteessa, kun Norris taistelee tosiaan sitä mestaruudesta, niin se on hyvä. Se on erittäin hyvä. Kattokaa nyt, kun Interelläkin ei Leclerc pärjää meitä vastaan. Meidän vauhti on todella hyvää. Tämmönen kuin se olisi ollut koko kilpailu. Eikä niin, että pitkä kävi tolleen, tiedättekö, että joku muu vitsi. Tai niin kuin Leclerc pysyy kärjessä kaukana meistä muista ja että meillä ei ole mitään mahdollisuuksia, mutta niin siinä vaan kuulkaa käy. Me tullaan ottaa Portugalin Grand Prix -voitto kaikkien juttujen, kaikkien ihmeellisten asioiden jälkeen. Tää on iso voitto. Come on! Kuten tämä meidän hahmokin sanoo, now we can fight. Eikä me olla kuitenkin koko kauden pystytty fightaamaan, mutta tosi hyvä. Tosi hyvä kisa, mutta hyvä lopputulos meillä, ja Driver of the Day on Lando Norris ihan ansaitusti, mitä nousi 19 kilpailu aikana, niin se ei todellakaan ole huono. Kilpailun lopuksi tulokset on tässä. Raatikainen Leclerc Norris podiumilta löytyy, muita pisteille pääsyötä on Verstappen, Russell, Perez, Hamilton, Gasly, Sainz ja Ocon. Gasly jatkaa hänen pisteputkeaan, hän on ajanut jotenkin todella hyvin tämän kauden tuolla RB:llä, mikä ei niinku kauhean hyvä auto oo. Ocon ottaa myös, taitaa myös, että onko muuten Oconin ensimmäiset pisteet tälle kaudelle, voiko tässä niinkin isosti olla, ja kyllä, Oconin ensimmäiset pisteet tähän kauteen, hieno nähdä, vielä on sitten Sauberit ja Purcher, joka ei pisteitä ole saanut, mutta kilpailussa oli yksi keskeyttää, Frederik Vesti, iso juttu tallimestaruudelle, ja yksi pitää mua ihmetyttää, minkä takia Piastri on täällä kolmella stopilla, no, eiköhän se replaystä viimeistään sitten päästä näkemään, mutta Constructor Standingit sitten, 50 pistettä on meidän välinen ero McLareniin. Kuljettajapisteissä 15 pisteen ero on Norriksen ja Leclerkin välillä, ja tarjolla kuitenkin kun on vielä 60 pistettä, niin tässä on kaikki aika isosti auki, mutta jos tykkäsit videosta, pistäkää videolle tykkäystä, arvostasi erittäin paljon. 2 jaksoa enää tätä kautta jäljellä, tästä tulee todella jännä taistelu niin molemmilla. Okei, no täällä näyttää vähän paremmalta meidän tilanteen suhteen, mutta kuljettajan mestaruus, siinä on vielä kaikki ihan auki, mutta tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa ja me näkyy seuraavan videon parissa. Heipä hei!